Moikka, mä oon Janne ja me puhutaan Ehonan personal trainer Jenni Haralan kanssa elämäntapamuutokseen liittyvistä myyteistä. Jos sä kuulet, että sun ystävä on tekemässä elämäntapamuutosta, niin saattaa helposti aktivoitua mielikuvia siitä, minkälaista prosessista on kyse. Ja nämä mielikuvat ei aina vastaa todellisuutta, vaan ne voi liittyä enemmänkin elämäntapamuutokseen liittyviin myytteihin. Kyllä. Lähdetään nyt Jenni vähän purkamaan näitä. Joo. Ja lähdetään liikkeelle itsekurista. Tarvitaanko me itsekuria elämäntapamuutoksessa? No joo. Mä ajattelin, että itsekuri on varmaan semmoinen ehkä niin kuin myyttisin asia elintapamuutoksiin liittyen, mitä voidaan löytää. Mä sanoisin, että kyllä tavallaan semmoinen niin kuin minkä tahansa muutoksen tekeminen, ihan samalla elintapamuutoksen tekeminen, se varmaan vaatii niin kuin jossain määrin tällaista suunnitelmallisuutta ja ehkä vähän päättäväisyyttäkin. Mutta jos tulee sellainen olo, että nyt nämä asiat, mitä mä teen, niin kysyy ihan järjettömästi itsekuriin, niin silloin mä ajattelin, että me ollaan kyllä ehkä menty sinne puolelle, että tehdään jotenkin vähän liian vaikeita juttuja. Et on ehkä pistetty vähän liian iso vaihde silmään siinä vaiheessa. Et voisi ehkä ajatella tämmöisen niin kuin mielikuvaleikin perusteella, että jos itsekuri olisi lihas, niin se olisi varmaan meidän kehon ehkä heiveröisin lihas. Ja se on ihan ok, koska ei sitä ole missään vaiheessa tarkoitettukaan sellaisiin niin kuin pitkän aikajänteen prosesseihin. Se on hyvä sellaisissa jutuissa, mitä meidän pitää tehdä niin kuin nopsaa ja ei just ehkä juuri tällä hetkellä kiinnosta tehdä. Sellaisissa sitä saattaa tarvita, mutta semmoisissa pitkissä prosesseissa se ei oikein toimi. Et melkein sanoisin, että itsekurin niin kuin, vaihtoehtona olisi hyvä olla ehkä mieluummin tämmöinen, että se muutos tuntuu merkitykselliseltä ja se on niin kuin henkilökohtaisesti tärkeä. Sä teet sitä, koska sä haluat tehdä sitä. Ja että siinä on jonkunnäköinen mielekkyys ja edetään pienin askelin. Kyllä. Et yleensä me vaan lähdetään aika täysillä satalasissa muuttamaan kaikki kerralla ja sit voi tullakin haasteita matkan varrella. Joo. Mutta onko sitten oikeastaan elämäntapamuutos niin vaikeaa kuin yleensä annetaan ymmärtää? Joo, siihen vaikeuteen liittyy se, että monesti ajatellaan, että pitää jotenkin mennä niin kuin epämukavuusalueelle ja sehän tuntuu ajatuksena aika vaikealta. Mutta kyllä mä melkein kysyisin, että tarviiko elämäntapamuutoksen olla vaikeaa? Voisiko se itse asiassa olla niin kuin semmoista jopa kohtuullisen helppoa tai ainakin tehtävissä olevaa? Et mä ajattelin, että silloin kun me sopeutetaan ja mitoitetaan ne tehtävät muutokset omiin voimavaroihin ja omaa elämään sopivaksi, niin ei sen kyllä silloin tarvitse vaikeaa olla. Parhaimmillaan ihmiset ehkä siellä loppuvaiheessa huomaa ja sanookin, että aika jännää, että tämä on itse asiassa tuntunut koko aika kohtuu helpolta. Ja silloin ollaan tehty kyllä jotain oikein. Ja varmaan ollaan silloin onnistumisen äärellä. Just näin, joo, ihan totta. Aika usein ihmisiä syyllistetään siitä, miksei ne lähtisi tekemään elämäntapamuutosta. Puhutaan tekosyistä ja kaikesta muusta. Mutta onko sun mielestä, Jenni, aina hyvä hetki lähteä tekemään elämäntapamuutosta? Joo. Mä oikeastaan sanoisin, että aika monessa elämäntilanteessa voidaan lähteä tekemään ainakin jotain pieniä maltillisia muutoksia, jotka voi parhaimmillaan lisätä omaa hyvinvointia. Mutta sitten mä ajattelen, että on kyllä itse asiassa joitain sellaisia tilanteita elämässä, jolloin voi ehkä olla hyvä miettiä, että onko just nyt isomman muutoksen paikka. Nämä voisi olla sellaisia, että jos on vaikka jotenkin isompi kriisi elämässä tai semmoiset ihan oman arjen ja elämän perusteet on jollakin tavalla muuttunut tai järkkynyt tai sanotaan, että oma läheinen on vaikkapa sairastunut tai sä oot menettänyt jonkun ihmisen, oman mielenterveyden kanssa on ehkä jonkin verran haasteita, niin ne voi olla semmoisia paikkoja, että semmoisia ehkä isompia muutoksia kannattaa jarrutella ja keskittyä vaan ihan pieniin tekoihin. Aivan. Minkälaisia nämä ihan pienet teot sit vois olla? No ihan pienet teot voi olla tällaisia, että mä vaikkapa huolehdin, että mulla on huomenna riittävästi välipala-aineksia kotona. Tai mä huolehdin siitä, että huomenna kun mulla on hetki aikaa, niin mä käynkin pienellä kävelylenkillä ennen kuin mä syön lounasta. Eli tämmöisiä hyvin pieniä. Joskus voidaan mennä myös semmoisiin tosi arkisiin asioihin, että tänään mä pidänkin huolta vaan siitä, että mä saan hoidettua vaikka nämä muutamat pyykit. Niin se voi olla sellaisessa tosi kuormittavassa elämäntilanteessa omaa hyvinvointia vahvistava teko. Vahvistaa myös semmoista eräänlaista niin kuin hallinnan kokemusta, että mä voin vaikuttaa tähän tilanteeseen. Joo, kyllä.
Miten sitten kun puhutaan näistä tekosyistä, onko kaikki syyt jättämättä vaikkapa liikkumatta tekosyitä, vai onko siellä jotain taustalla, että me ei oikeasti jakseta, me ei keretä? Joo. Ihmisillä on niin yksilöllisiä elämäntilanteita, että kyllä mä väitän, että aika usein jos puhutaan tai syyllistetään tekosyistä, niin kyllä ne on ihan oikeita syitä. Että otetaan joku ihminen, joka on vaikka koko elämänsä liikkunut aika säännöllisesti ja usein aktiivisesti, on ehkä aika hyvässä tulotasossa, ei ole semmoisia erityisiä huolia elämässä, niin aika helppo sieltä on niinku huudella, että no kyllä kaikki pystyy liikkumaan 4 kertaa viikossa. Mutta sitten tämän tyyppinen sanominen voi esimerkiksi, otetaan 3 lapsen yksinhuoltaja vanhempi, tekee ehkä 2 työtä. Ei ne kyllä silloin ne tavallaan aikapuutteet ja aikaresurssien puute ole tekosyy olla liikkumatta. Ne on ihan aitoja syitä siinä vaiheessa. Ja silloin on kauhean tärkeää, että me ei lähdettäisi niinku syyllistämään, kun me ei ikinä voida täysin tietää, että mikä se toisen ihmisen elämäntilanne on. Ja silloinkin, jos siellä on niin kuin paljon sellaisia kuormitustekijöitä, niin se ei tarkoita edelleenkään, etteikö mitkään muutokset olisi mahdollisia, mutta silloin lähdetään vaan vähän pienemmistä asioista. Ja silloin vaikka joku toinen antaisi ymmärtää, niin silloin se pieni teko ei ole se, että 4 kertaa viikossa kuntosali aamu 3 ennen kuin lapset herää. Kyllä, ja varsinkaan silloin ei kannata ottaa itseä niskasta kiinni ja lähteä toteuttaa satalaisissa muutoksia. Just näin. Että aina niin kuin ajatellaan, kun lähdetään tekemään muutoksia tai ylipäänsä, musta se on vähän hassu ajatus, että me lähdettäisiin lisäämään hyvinvointia kurittamalla. Että hyvinvointia lisätään hyvillä asioilla. Ja silloin se vaatii sitä, että asetutaan tavallaan itsen puolelle, että suhtaudutaan omaan itseen vähän kuin johonkin ystävään. Että eihän me ystävääkään siinä tilanteessa moitittaisi siitä, että no onpa se nyt kumma, kun sä et sinne kuntosalille pääse. Että varmaan löytyy aamuyöstä semmoinen tunti, kun pystyisi mennä. Vaan ystävällekin me ehkä sanottaisiin, että nyt kuulostaa siltä, että on aika paljon asioita. Mistä se johtuu, että elämäntapamuutosta pidetään loppupeleissä kuitenkin hyvin yksinkertaisena? Mutta siinä ei taida kuitenkaan olla kyse vain syömisen viilaamisesta ja liikunnan lisäämisestä. Ei, siinä ei ole kyse niistä. Mä ajattelin, että se on jotenkin aika erikoista, että sitä pidetään yksinkertaisena. Mä tuossa aikaisemmin puhuin siitä, että siitä ei tarvitse tehdä vaikeaa tai hankalan tuntusta, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö se olisi kuitenkin aika monimutkainen ja monisyinen ilmiö. Tämä liittyy ehkä vähän tuohon, mitä puhuttiin äsken noista tekosyistä. Et jos me ajatellaan elintapamuutosta jotenkin kauhean simppelinä prosessina, niin silloinhan se onkin helppo huudella, että no kaikki syyt olla tekemättä on tekosyitä. Ja se varmaan kilpistyy osin siihen, että usein se niin kuin yksinkertaistetaan syömiseksi ja liikkumiseksi. Mutta elintapamuutoksessa on kuitenkin mun ajatuksen mukaan kyse, siinä on muutoksessa niin ajatukset kuin teot. Ja oikeastaan pelissä on enemmänkin koko elämä kuin pelkästään kuntosali tai keittiö ja siellä tapahtuvat asiat. Niinpä. Ja näin ollen, kun kyse on kokonaisvaltaisemmasta asiasta, niin silloinhan me ei voida myöskään mitata onnistumista tai muutosta pelkästään kaloreina tai kilometreinä tai senttimetreinä tai kilogrammoina, koska ne varsin huonosti mittaa kokonaisvaltaista hyvinvointia. Niinpä. Okei. Usein personal trainer palkataan auttamaan elämäntapamuutoksessa. Miten personal trainerin pitäisi nämä myytit ottaa huomioon ja pitäisikö näitä myyttejä purkaa valmennuksen aikana? Niitä on mun mielestä tosi tärkeä purkaa ja ottaa huomioon. Aika usein ajatellaan, että valmentajan tehtävä on jollakin tavalla niin antaa ohjeet ja kertoo, että miten tehdään, ohjata sitä prosessia. Mutta lopultahan sä oot oman elämän asiantuntija. Sä tiedät, mitä siellä tapahtuu, mikä siellä toimii. Ja se on aina otettava huomioon. Hirveän harvoin muutenkaan ihmiset on jotenkin vailla tietoa. Tietoa meillä on usein aika paljon hyvistä elintavoista ja hyvinvointiin lisäävistä asioista. Ennemminkin ihmiset ehkä kaipaa sitä tukea, kanssakulkijaa, kannustajaa, ymmärtäjää siihen matkan varrelle. Ja näin ollen valmentaja on ehkä enemmän semmoinen sen asiakkaan puolien pitäjä, pitää huomioon ja ottaa huomioon sen, että voimavarat riittää niihin muutoksiin, mitä ollaan tekemässä. Joskus ihmisen voi olla siitä omasta näkökulmastaan käsin vaikea tarkastella omaa elämää, niin valmentaja tuo siihen ulkopuolisen näkökulman. Kysyy, kuuntelee, kannustaa, kannattelee. Yes. Näin se varmasti on ja tulee mieleen, että valmentajan tehtävä ei välttämättä ole antaa vaan niitä ohjeita ja neuvoja,
ei missään tapauksessa. Usein on myös niin, että siinäkin hetkessä, kun ihminen kaipaa neuvoja ja ohjeistusta, niin se voidaan rakentaa keskustellen. Ja monesti paras ohje on se, minkä asiakas itselleen suunnittelee. Aivan, kyllä. Hyvä homma. Kiitoksia Jenni näistä kommenteista. Kiitoksia katsojille ja Kiitos. mukavaa kevään jatkoa.